Agentti tekee uuden pankkisiirron ja lähtee sitten autolla Wienistä kohti Leibnizia lähelle Slovenian rajaa. Yli 3 vuotta jatkuneiden poliisitutkimusten ansiosta moni palanen Patria-vyyhdissä on paljastunut ja täsmentynyt, kuten erään taiteilijan rooli. I have seen documents which show that money have gone through Wolfgang Riedl, the Riedl Handelsgesellschaft in Wien, to you. 1% of the Patria deal. Why is that? Well, this is not exactly. So I know Mr. Riedl for a long time ago, and I was seeing him, but we never had such a connection that it would come from Patria something. But how do you explain it? I've seen documents which show that money has been transferred through him to you. Except for the paintings and art business was not. I don't know, maybe who used my name, as I told you that I could help maybe, or that somebody said, I know Tsakuta, we can go there and he will show the word or something, I don't know. Could be. Keskusrikospoliisin esitutkinta paljastaa, että Tsakuta oli saanut Patrialta säännöllisesti rahaa 1,5 vuoden ajan. Hän ehti saada Patrialta kaikkiaan yli 400 000 euroa ennen kuin Patria jäi kiinni. Leibnizissä Patrian operaatiota hoitava agentti Riedl tapaa pankissa apurinsa Walter Wolfin. Wolf asuu Slovenian puolella. Riedl haluaa siirtää Wolfin tileille 2,3 miljoonaa euroa. Pankin virkailija ihmettelee tilisiirtoja ja tiskin takana istuvia miehiä. Hän ilmoittaa, jos haluatte tehdä rahan siirrot, joudun lähettämään viranomaiselle ilmoituksen mahdollisesta rahanpesusta. Kolmen tunnin keskustelun jälkeen päädytään siirtämään rahat takaisin Riedlin tilille Wieniin. Agentit saavat sentään nostettua 300 000 euroa käteistä Wolfille, joka palaa takaisin Slovenian puolelle. Riedl kiiruhtaa Wieniin saadakseen miljoonat siirrettyä eteenpäin jollakin tavalla. MOT:n haltuunsa saaman Wienin syyttäjänviraston tutkimuksen mukaan Riedl saa maksettua rahat eteenpäin. Kiinnostavin summa on 900 000 euron erä, joka näyttää menneen Riedlin thaimaalaiselle yhtiökumppanille. Raha ei koskaan saavu Taimaahan. Yhtiökumppani on paljastanut KRP:n tutkintajohtajalle Bangkokissa, että hän ei suostunut tähän huijaukseen. Viikko Leibnizin pankkisekoilun jälkeen Riedl ajaa jälleen moottoritietä pitkin Sloveniaan. Hänellä on mukanaan 900 000 euroa käteistä. 900 000 euron kohtalo saa lisävalaistusta tammikuussa 2012. Itävallan Wienissä alkaa oikeudenkäynti Patrian agenttia Riedliä vastaan. Syyttäjän kirjelmässä kerrotaan tästä 900 000 euron erikoisbonuksesta. Kun se ei mennyt Taimaahan, kenelle se maksettiin? Itävallan syytteen mukaan Patrian rahojen vastaanottaja oli kiistattomasti silloisen pääministerin puolue, oikeistolainen SDS ja sen puoluesihteeri Zagosen. Sloveniassa Ljubljanassa on käynnissä oikeudenkäynti Jansaa ja 4 muuta henkilöä vastaan lahjusten vastaanottamisesta. SDS kuuluu Euroopan oikeistopuolueiden ryhmittymään, jonka edustajat tukivat Jansan puoluetta viime joulukuussa pidettyjen vaalien alla. I know Janez very well. He's the most trustworthy person who I know.
And that's why I wish all my best for him and for his party in the forthcoming elections, because we need really European leaders who know what is responsible of the individual country. We all must do our best in order to keep our economy strong, and we all must fulfill all the criteria what the United Europe really means. And Janez, who is really experienced person, who is really good experience of being good European leader, I cannot imagine the best prime minister for the country than Janez Janša is, because of experience and because of personality. So that's why I wish all the best for Janez Janša and for his party. Vaalien tulos johti siihen, että 3 oppositiovuoden jälkeen Janšasta tulee taas pääministeri. Patrian projektijohtaja on poliisikuulusteluissa vahvistanut, että Patria oli vakuuttunut rahojen päätyneen Janšan puolueelle. Miksi tämä puoluetuki piti pääministeri Janšan puolueelle maksaa? Mitä Riedl on kertonut sinulle siitä, kenelle tai mihin, ja mitä kautta tämä puoluetuki pääministeri Janšan puolueelle maksettaisiin? Patria hyväksyi tämän puoluetuen ja sen maksamisen Riedlin kautta Janšan puolueelle, jotta saisi poliittista tukea Slovenian hallituspuolueelta Slovenia-projektilleen. Minulla on tapaaminen Slovenian rajalla Itävallan puolella. Sloveniaan minulla ei ole asiaa. Minua reilut 3 vuotta sitten auttanut toimittajakollega näyttää väsyneeltä. Hän on ollut valtavan paineen alla tonkiessaan Patria-skandaalia, ja kun hänet on yhdistetty minuun. What has it been like here in Slovenia? Difficult, really difficult. Actually, the most difficult is that after 3 years, I'm freelancer. It's impossible for me to get a job as a journalist in Slovenia because everybody's afraid of such stories. Because media self-censorship is still an integral part of Slovenian media. Kollegani on viime vuosina kirjoittanut 3 kirjaa Balkanin alueella käytyjen sotien asekaupoista. Janša oli Slovenian puolustusministerinä sotien aikana. Kirjassa kerrotaan asiakirjoihin pohjautuen, että ministeriöstä johdettiin huomattavaa asekauppaa sotien osapuolille. Kirjoissa kerrotaan muun muassa 20 aseita kuljettaneesta rahtilaivasta ja 100 rajojen yli liikkuneista aselähetyksistä, jotka rikkoivat YK:n asettamaa saartopäätöstä. Asekaupoista saadut rahat eivät kuitenkaan tulleet puolustusministeriön tileille. Osa miljoonista meni todistettavasti sveitsiläisille, itävaltalaisille ja unkarilaisille pankkitileille. We have many records about huge payments, and also from Slovene military dumps, thousands of tons of weapons disappeared. And there are many statements given by also from the Croatian side, and they brought in millions in cash. But according to the findings of one parliamentary inquiry, they found only 10,000 Deutsche marks in Ministry of Defense. And we are still looking answer to this question, where did this money end? But Janša did never reply to this question. But this question has been asked for the last 20 years, again and again and again. And I hope that sometime he will explain to Slovene people and also to other Croatian and Bosnian who paid too much for the weapon. Patria-skandaalissa syytettynä oleva Janša ja 4 muuta slovenialaista olivat kaikki mukana 90-luvun alussa pyörittämässä asekauppaa Balkanin sodissa. Sama viisikko oli myös Patrian yhteistyökumppaneita.
And what did he learn from many different statements of then politicians, also former President of the Republic? We know that both Minister of Defense and Minister of Interior did not respect the other state institutions. They who control secret services, a lot of power, there were a lot of money involved, and they just ignored parliamentarians, President of the Republic. And so what they did learn, for example, I believe that it was an idea that they can do it. They can do a perfect crime, get a lot of money, and never get caught by the police, because police is under control, because security service is under control, under command. I'm really stuffed with these arms smuggling stories, because actually for the last 20 years, actually all my career, whenever I investigated anything, and when I investigate deep enough, always the same names are popping out. And I really wish it's really a big burden for this nation that 20 years on, these unanswered questions are repeating again and again, and I only hope that it will finish sometime. Ohjelman alussa hakemani kirje sisälsi uuden kutsun Sloveniaan, kuultavaksi Ljubljanan alioikeuteen, epäiltynä rikoksesta, Slovenian pääministerin kunnian loukkaamisesta. Patrian asekauppojen tutkimuksissa on nyt avattu täysin uusi sivu. KRP on ryhtynyt selvittämään yrityksen kauppoja Slovenian naapurimaahan Kroatiaan. Vantaan poliisivankilassa on ollut vangittuna Kroatian projektista vastannut Patrian johtaja. Hän vapautui viime viikolla. Palatkaamme Patrian Egyptikauppoihin, joista patrialaiset saivat tuomiot viime kesänä. Ohjelmassani vuonna 2007 Egypti-operaatiosta kerroin Suomen puolustusministeriössä pidetystä kokouksesta. Tuolloin puolustusministeriön silloinen kansliapäällikkö Kari Rimpi yritti hiljentää Patrian sotilaallisena neuvonantajana toimineen Erkki Heinilän. 2006 syksyllä juuri tässä kokouksessa Rimpi aloitti sen, sitä ei merkitty sinne pöytäkirjaan. Rimpi aloitti kokouksen sille, että hei Eppo, että tässä on tekeillä suuria kauppoja, niin tämä ei olisi hyvä, että tämä tulisi julkisuuteen tässä vaiheessa, tämä asia, eikä yleensäkään. Se oli se Slovenian kauppa silloin. Se solmittiin syksyllä 2006. Nämä sekoittuu toisiinsa ja sen takia niillä oli hemmettimäinen hätä saada mut pysymään hiljaa, koska heillä oli kauppa tekeillä. Se voit ymmärtää, koska oli jo Puolan kaupoista ollut puhetta siitä, että lahjuksia on käytetty. Sitten olisi tullut tämä ja se olisi varmaan sitten se Slovenian kaupankin, jos olisi julkisuuteen tullut.